Haluan puhua tasaisesta vaelluksesta, siitä kuinka Jumala tahtoo, että meidän uskon elämämme ei olisi sellaista jatkuvaa vuoristorataa meidän mielen alueella, vaan että päästäisiin uskon elämässämme sellaiseen tasaisuuteen ja sellaiseen pysyvyyteen, että me löydettäisiin sellainen rauha ja lepo ja tasapaino ja uskon elämä ilman sellaista jatkuvaa tunteiden myrskyä, ainakaan sellaista tunteiden myrskyä, joka on sen inhimillisen luonnon aikaansaamaa. Jesaja sanoo 48:18, että jospa sinä ottaisit minun käskyistäni vaarin, niin olisi sinun rauhasi kuin virta ja sinun vanhurskautesi kuin meren aallot. Niin tässä on pysyvän rauhan lupaus. Tässä on jotain sellaista, mitä Raamattu antaa meille. Mä katselin tänään, että Kilta Könkäästä, joka löytyy Kuusamosta. Mä aikoinaan olin Karhun kierroksella siellä ja istuskelin siellä Kilta Könkäällä ja katselin sitä koskea ja sitä virtaa, kun se tasaisesti virtasi siinä. Ja tuli mieleen tämä Raamatun kohta sen jälkeen, että jos meidän uskon elämämme olisi samanlaista, niin kuin tasaisesti voimakasta virtaa vastaanottavaa, niin tämä elämämme olisi rauhan valtaamaa koko aika. Ystävä, se on Jumalan tahto sinun kohdallasi. Hän tahtoo, että pääset sellaiseen asemaan, kasvumaan sellaiseen asemaan, että sinun rauhasi olisi niin kuin virta. Hänen henkensä on sellainen, se virtailee lakkaamatta meidän ympärillämme tässä. Ja niin kuin Mikko tässä kertoo, että hän haluaa osoittaa meille rakkauttaan. Ongelma on vaan se, että meissä on usein sellaisia tukkeutumia, me emme voi ottaa vastaan. Ja Jumala haluaisi täyttää sinut, hän haluaisi, että sun rauhas olisi niin kuin virta. Huolimatta niistä olosuhteista sinun ympärillesi, olosuhteet vaihtelee meillä kaikilla todella paljon. Ja sen takia Jumala haluaa, että me emme ole olosuhteiden orjia, vaan että me oltaisiin sisäisesti ohjautuvia ihmisiä, jotka pystyy näyttämään omalla elämällään myös muille esimerkkiä siitä, että tällaisen tasaisen ja pysyvän rauhan mahdollisuus on olemassa. Ja tällainen uskova tekee vaikutuksen. Sä teet vaikutuksen ihmisiin, jotka elää jatkuvassa ongelmissa, kaauksessa, tunne-elämän kaauksessa, olemalla rauhallinen kaikkien vaikeuksien keskellä. Ja se ei ole mahdotonta. Uskotko tämän? Amen. Se ei ole mahdotonta. Jumala on rauhan ruhtinas. Jeesus on rauhan ruhtinas. Hän haluaa antaa meille rauhaa. Danielin kirjassa profeetta Daniel asui siellä Babyloniassa ja hän sai enkeli-ilmestyksen. Hän oli itse suuren virran Hiddekelin rannalla ja hän nosti silmänsä ja näki, kuinka eräs mies puettuna pellava vaatteisiin ilmestyi hänelle. Ja kun Jumalan voima ilmestyi hänelle aivan erityisellä tavalla siinä, niin täällä kerrotaan siitä, että minä Daniel yksin näin sen näyn, mutta miehet, jotka olivat minun kanssani, eivät näkyä nähneet, ja kuitenkin valtasi heidät suuri pelko, ja he pakenivat ja lyhysivät. Ja minä jäin yksin, ja kun minä tämän näin, tämän suuren näin, meni minulta kaikki voima. Tämä on merkillistä, kun Jumala ilmestyy tarpeeksi voimakkaasti, mä oon itse kokenut tämä kanssa, niin hän ottaa voiman, inhimillisen voiman pois. Ja se vasta sen jälkeen hän täyttää omalla yliluonnollisella hengellisellä voimallaan. Tällä enkelillä oli Danielille sanoma. Ja kun hän sanoo tämän sanoman, niin tämä enkeli nousee ja leijuilee siinä virran vetten yläpuolella. Ja tämä puhutteli mua tämä ajatus todella paljon, koska täällä Daniel näkee ja sanoo, että katso, siellä seisoi kaksi muuta. Toinen virran tällä rannalla, toinen virran tuolla rannalla. Ja toinen sanoi pellava pukuiselle miehelle, joka oli virran vetteen yläpuolella. Kuinka kauan on vielä näitä ihmeellisten asioiden loppuun? Danielille näytettiin lopun ajoista välähdyksiä Herran päivästä, ajankaudesta, joka on pian alkamassa. Ja hänelle annettiin tällainen sanoma. Ja minä kuuntelin pellavapukuista miestä, joka oli virran vetten yläpuolella. Ja hän nosti oikean ja vasemman kätensä taivaasta kohti ja vannoi hänen kauttansa, joka elää iankaikkisesti. Siinä on vielä aikaa, kaksi aikaa ja puoli aikaa. Ja nyt tämä tärkeä ajatus tässä. Ja kun pyhän kansan yhden osan hajotus on loppunut, silloin nämä kaikki täyttyvät.
Se sana hebrean kielellä tarkoittaa myös kuin pyhän kansan voiman, suunnan, päämäärän tai tehtävän hajotus on loppunut. Ja nyt me ollaan oltu, ystävä, tällaisen aikakauden keskellä. On ollut suuri loppumuksen aikakausi. Ja missä sieluviollinen on erityisellä tavalla pyrkinyt hajottamaan pyhän kansan, Israelin lisäksi myöskin Jumalan seurakunta, joka on liitetty tähän jaloon viinikuuhun. Ja vihollinen pyrkii rajoittamaan sinun elämäsi suuntaa, sinun näkyäsi, sinun päämäärääsi. Ja se on onnistunut monien kohdalla. Ja sen takia mä oikein haastan sua miettimään tänä iltana sitä, oletko sinä etenemässä selkeästi kohti Jumalan antamaa näkyä? Onko sulla näky siitä, mikä on sinun tehtäväsi Jumalan seurakunnassa? Jos ei sulla ole tällaista vielä, niin älä anna periksi. Pyydä siitä Jumalalta siihen tarkennusta ja selkeyttä. Vihollinen on yrittänyt myöskin pyhän kansan voimaa hajottaa lähettämällä monenlaisia ihmeitä, jotka yrittävät viedä meitä harhaan. Ja se on onnistunut monella tavalla. Se on yrittänyt hajottaa meitä, kun pyhä henki aina yrittää yhdistää omaa kansansa. Ja sen takia, ystävät, on erittäin tärkeää, että me uskovina päästään sellaiseen uskoelämään, että meidän uskoelämämme on tasaista vaellusta. Silloin, jos se on tasaista vaellusta, meistä tulee myöskin rakentajia eikä hajottajia. Koska meillä on selkeä suunta ja päämäärä ja me ollaan kutsumustietoista kansaa silloin. Ja monet uskovat on menettänyt tämän näyn, heillä ei ole kutsumustietoisuutta ja silloin se uskoelämä on harhailua ja silloin se menee niin kuin vuoristorataa, koska uskova ei silloin oikein tiedä, mihin Jumala on häntä kutsunut ja mihin häntä vienyt. Ensimmäinen korintolaiskirje, luku 7, Paavali puhuu tästä samasta asiasta ja viittaa tässä samalla avioliittoon ja sanoo näin, että soisin, ettei teillä olisi huolia. Naimaton mies huolehtii siitä, mikä on Herran, kuinka olisi Herralle mieliksi, mutta naimat huolehtii maailmallisista, kuinka olisi vaimolleen mieliksi. Ja hänen harrastuksensa käy kahtaalle. Samoin vaimo, jolla ei enää ole miestä ja neitsyt, huolehtivat siitä, mikä on Herran, että olisivat pyhät sekä ruumiin että hengen puolesta. Mutta naimissa oleva huolehtii maailmallisista, kuinka olisi mieliksi mielensä. Tämän minä sanon teidän omaksi hyödyksenne. En pannakseni kötkyttä kaulaanne, vaan sitä varten, että eläisitte säädöllisesti ja häiriintymättä pysyisitte Herrassa. Jumala, ja Paavali kirjoittaa tässä sanassaan viitaten avioliittoon ja siihen, mikä on meidän elämämme prioriteetteja ja tärkeimpiä asioita. On äärettömän tärkeää se, että me pidämme hyvää huolta omasta puolisostamme ja omista läheisistämme. Mutta Paavali puhuu myös siitä, että numero 1 on se, että me häiriintymättä pysyisimme Herrassa. Ja tähän Jumala haluaa viedä meitä koko aika. Sellainen uskova, joka pysyy häiriintymättä Herrassa, hän on voimakas uskova. Hän on uskova, joka on sielun viholliselle vaarallinen. Haluatko sinä olla viholliselle vaarallinen? Jos sinä olet viholliselle vaarallinen, niin vihollinen vainoaa sinua aivan erityisellä tavalla. Mutta samalla Jumala antaa sinne suojauksen aivan erityisellä tavalla. Ja silloin hän vie meitä kohti jännittävää elämää. Hän vie meitä kohti elämää, missä me... Hän kutsuu meitä elämään vaarallisesti. Monet ovat niin sellaisia, ja me eletään sellaista elämää, että me ollaan tarkoituksellisesti sellaisia turvallisuushakuisia. Me eletään sellaisella turvallisuusvyöhykkeellä ja varotaan ärsyttämättä ketään. Mutta Jumala haluaa monesti viedä meitä eteenpäin uskon kautta. Ja kun otetaan uskon askelia, niin usein uskon askelia otetaan ikään kuin tyhjän päälle. Sä et näe, mitä seuraavaksi on tapahtumassa, mutta Jumala siunaa läsnäolollaan aivan erityisellä tavalla niitä, jotka toimii niin kuin Abraham, joka lähti tietämättä, minne oli saapuva. Jumala siunasi häntä erityisellä tavalla, koska hän uskalsi. Sinäkin uskallat Jeesuksen kanssa. Uskotko tämän? Sinäkin uskallat Jeesuksen kanssa. Hän haluaa, että me todella olemme sellaisia, jotka olemme valmiita, kun Jumala tulee.
Hän saattaa yhtäkkiä ilmestyä sinun elämääsi, jos sinä olet valmis. Jos sinä pystyt pysymään hänessä, keskittymään häneen. Jos me nähdään, että täällä oli mies nimeltä Ananias. Jumala kutsui itselleen ykköstykkiä Paavalia. Ja Paavali oli vielä silloin apostolien tekojen luvussa 9. Hän oli kristittyjen uskovien vainoaja, katkera vainoaja. Ja tarvittiin miestä nimeltä Ananias. Tarvittiin miestä henkilöä, joka oli valveilla, joka valvoi tilaansa, joka eli niin, että hän pysyi häiriötymättä Herrassa, joka eli niin, että hänen huomionsa oli koko aika antennit viritetty tuonne taivaalle, siinä oli korvat höröllä ylöspäin. Katso naapuria, onko siellä korvat höröllä ylöspäin. Niin kuin hevosilla ohjastuskorva, aina valmiina tarkkailemaan ja liikkumaan, mitä sieltä tulee isännällä käskyjä. Ananias oli sellainen mies, täällä Jumala pysäytti Saulukseen ja tulevan Paavalin. Tuli valo taivaasta ja leimatti Paavalin ympärille, teki hänestä sokean. Hänet taluttiin Damaskoon ja hän oli 3 päivää paastosi siellä. Ja tarvittiin mies viemään hänelle sanomaa. Ja Herra sanoi hänelle näyssä, Ananias, ja hän vastasi, katso tässä, olen Herra. Olisitko sinä valmiina, jos Jumala ilmestyy sinulle yöllä, huutaa sinun nimeäsi päivällä, keskellä päivää, sä kävelet tuolla pitkin Helsingin katuja. Olisitko sinä valmiina, kun sun nimi mainittaisiin, nyt on tehtävä sulle. Ja vastaisitko sinä, katso tässä olen Herra, mikä se on se partiolaisten tunnus. Aina valmiina palvelemaan. Abraham oli aivan samanlainen. Kun Abraham oli uhraamassa poikaansa Isakkia, hän oli juuri surmaamassa ja uhraamassa poikansa, niin enkeli huutaa taivaasta ja Abraham vastaa, tässä minä olen Herra. Hän oli koko aika niin hengellisesti virittyneessä tilassa, että hän kuuli, milloin Herra puhui hänelle. Ja tämä on hyvin tärkeää myös meille, että me pääsemme tällaiseen tasaisuuteen ja häiriytymättömään yhteyteen. Nimittäin ihminen, joka elää niin lähellä Herraa, että kun Herra huutaa ja hän sanoo, tässä olen Herra, olen valmis palvelemaan, mulla ei ole mitään siteitä, mikään ei sido minua palvelemasta sinua, niin myös Herra vastaa. Silloin kun sinä rukoilet Herraa ja huudat, Jeesus, missä sä olet? Niin Jeesus sanoo, tässä mä olen. Tässä mä olen. Se on molemmin suuntainen tämä yhteys, se on dialogia. Mutta jos Jumala huutaa ja sinä et kuuntele ja sitten sinä huudat, niin sinustakin tuntuu, että Herra ei kuuntele eikä hän kuule, vaikka hän kuuleekin. Ongelma on vaan aina siinä, että meidän korvamme on tukossa ja se yhteys ei ole sellaista jatkuvaa. Jumala haluaa, että meidän välinen yhteytemme häneen on jatkuvaa, tasaista niin kuin virta. Ja tämän saaran aikomus on se ja pyrkimys on se, että jos sulla ei ole tällaista yhteyttä vielä, niin pyri siihen, etsi sitä, tavoittele sitä. Koska Jumala haluaa nimenomaan, että me pääsemme eroon siitä vihollisen pyörityksestä. Vihollisen pyöritys on mahtavaa tänä päivänä. Se on todella paha, voimakasta. Ja jos joku on mediariippuvainen ja katsoo paljon uutisia, niin hän joutuu tämän vaikutusvallan alle ja altistuu sille väkisinkin. Se on todella voimakasta. Ja sen takia Jumala odottaa, että me erotamme aikaa, vietämme aikaa hänen kanssaan. Tasaisen vaelluksen perusedellytyksiä on tietenkin se, että ihminen on ensin tullut uskoon. Joku voi ajatella, että tämä on itsestäänselvyys, mutta ei se ole. Ja kokouksissa välillä käy ihmisiä, jotka eivät ole uudesti syntyneitä. He saattavat tulla kokouksiin ja he saattavat jopa tottua siihen, että he ovat uskovien keskellä, mutta he eivät ole välttämättä koskaan tehneet ratkaisua. He eivät ole välttämättä koskaan koko sydämisesti antautuneet Jumalalle. Mä muistan, kun mäkin olin nuori ja Jumala kutsui mua, niin mä menin kokouksiin ja istuin siellä. Aivan niin kuin kaikki muutkin, mutta tiesin sydämessäni, niin minä en ole antautunut Jeesukselle kaikesta sydämestäni.
Ja sen takia, jotta me voidaan vaeltaa tasaisesti, me tarvitaan Jeesus tie sydämeemme. Hän on tie. Ja tämä tie johdattaa ikuisen elämään. Ei kukaan pääse isän tykö muutoin kuin Jeesuksen kautta. Tänä päivänä tarjotaan niin monia erilaisia vaihtoehtoja. On niin paljon erilaisia vaihtoehtoja. Ja monet luulee, että tulee ekumenia, voi saattaa vielä voimistua tästä. Ja tarjotaan monia erilaisia vaihtoehtoja Jeesuksen luo, tai isän luo, Jumalan luo. Mutta Jeesus on ainoa tie. Hän itse sanoi, minä olen tie, totuus, elämä. Ei kukaan pääse isän tykö muuta kuin minun kautta. Kun Johannes Kastaja ilmestyi aikoinaan, niin hän sanoi näin, että tehkää tiet valmiiksi. Kuningas on tulossa, raivatkaa tiet, kolekot tasaiseksi tieksi, kaikki kukkulat alennettakoon ja laaksot korotettakoon. Meidän sydämessämme on monenlaisia esteitä, jotta kuningas pääsi tulemaan. Ja Jumala haluaa, että me erottaudutaan, että me raivaamme tien avoimeksi Jeesukselle. Tasaisen vaelluksen ongelmana ei ole se, etteikö Jumala pystyisi tulemaan ja siunaamaan meidän elämäämme, mutta meidän sydämessämme olevat esteet rajoittavat Jumalaa. Tämä meidän Jumalamme on niin suuri, että hän ei tule ja iske kättänsä sun sydämessä, että repästääs pois nyt noin tuolla, mitä tuolla on. Että, ja sä pistät vastaan, ei Jumala, älä ota niitä, mä rakastan sitä syntiä, älä ota sitä pois, mä rakastan sitä. Ja hän ei ota. Hän kysyy meidän tahtoamme koko aika. Ja vain silloin, kun me haluamme luopua asioista, jotka vahingoittaa meitä, niin vain silloin hän ottaa ne pois. Ja sen tähden hän toimii niin hienotunteisesti, hän ei astu rajojen ylitse. Ja tämän tähden me ollaan teidän kanssa oltu viime aikoina. Herra puhui joitain kuukausia sitten, että hän on aloittanut parantamaan ja vapauttamaan kansansa. Ja meillä on tullut monia ihmisiä nyt viime aikoina, jotka on ollut erittäin voimakkaasti sieluviollisen sidoksissa. Ja se on todella niin kuin nähtävissä, että silloin kun ihminen on tosissaan, niin Jumala vapauttaa. Yes. Silloin kun ihminen on koko sydämen ja haluaa, sit vaan on tullut tapauksia, jolloin ei tämä henkilö olekaan vapautunut. Mä oon mennyt kysymään Herralta, että mikä meni pieleen. Herra sanoi, hän ei tahtonut koko sydämesti antautua. Se on aina tämä sama asia. Koko sydäminen antautuminen Jumalalle tuo ainoastaan menestyksen. Ja me vaan petytään uskovina uudelleen ja uudelleen, jos me emme antaudu hänelle kaikesta sydämestämme. Ja tämän tähden Johannes Kastaja oli tullut ikään kuin airueeksi, ikään kuin edeltäkävijäksi Jeesukselle. Ja hän huusi, että valmistakaa Herralle tie, tehkää polut hänelle tasaiseksi. Hänellä oli vain lyhyt tehtävä valmistaa Herralle tie. Myös sinun tehtäväsi on valmistaa Herralle tie. Vaikka hän asuisikin sun sydämessäsi jo, niin siitä huolimatta me voidaan pistää portit kiinni. Miika kertoo meille kirjassaan ja sanoo meille näin. Täällä itse Jumala puhuu profeetta Miikan kautta näin. Minä täällä tarkoin koota sinut, Jaakob, kaikkinesi. Visusti kerätä Israelin jääneet, saattaa edet yhteen niin kuin lampaat tarhaan. Niin kuin lauman laitumellensa on oleva ihmisten koina. Tien aukaisia käy heidän edellänsä. He aukaisevat tiensä, kulkevat portille ja lähtevät siitä ulos. Heidän kuninkaansa käy heidän edellään ja Herra heitä johdattaa. He kulkevat portille ja käyvät siitä ulos. Se portti on sinun tahtosi. Sinun tahtosi on portti ja vain sinä voit avata sydämesi portit, että sinä pääset ulos kaikista lain kahleista, kaikista uskonnollisuuden kahleista, erilaisista sydämen haavoista, erilaisista syntitottumuksista. Jumala tarjoaa mahdollisuutta astu ulos kaikista niistä ahtaista paikoista, mihin vihollinen on sun tunkenut. Jumala haluaa viedä, hän sanoo, että tien aukaisia käy heidän edellänsä ja he aukaisevat tiensä. He aukaisevat tiensä. Sinä aukaiset tiesi. Sinä aukaa, he kulkevat portille ja lähtevät siitä ulos.
Heidän kuninkaansa kävelee edelleen ja Herra heitä johdattaa. Ilmestyskirja kertoo meille lopun ajan voimakkaista profeetoista. Minä en usko, että tässä puhutaan vain kahdesta henkilöstä. Minä uskon, että tässä puhutaan kollektiivista, että tässä puhutaan sellaista joukosta, joka on oppinut seisomaan maan Herran edessä. Täällä sanotaan näin. Minä annan kahdelle todistajalleni toimeksi säkkipurkuihin puettuina profetoida tuonen 260 päivän ajan. Nämä ovat ne kaksi öljypuuta. Tässä on muuten yksi öljypuu. Mikko voisi tulla seisomaan tämän. Joo. Kaksi öljypuuta ja ne kaksi lampun jalkaa, jotka seisovat maan Herran edessä. Nyt tämä sana seisoa, histemi kreikaksi, on aivan erityinen. Se tarkoittaa, että nostetaan, asetetaan paikalle seisomaan pysyvästi puolustamaan sitä aluetta suurella auktoriteetilla sillä tavalla, että ei, mikään ei saa järkkymään heitä sillä paikallaan. Ja näin tällaiseksi Jumala haluaa tehdä sinut järkkymättömäksi, pylvääksi, vaikka joku tulee ja tönäsee vähän, niin suuttaa kätensä siinä vaan. Sinä et kaadu, sinä et horju. Sinun vaelluksesi on niin tasaista ja Herrassa vahvaa. Ja tähän Jumala pyrkii meidän syntisten kurien kohdalla. Mä harmittaa aina, koska Suomessa liian paljon saarnataan ja toivotetaan sitä, että me ollaan syntisiä kuria. Me olemme Jumalan lapsia. Me olemme ensisijaisesti Jumalan lapsia ja Jumalan lapset eivät ole syntisiä kuria. Mä sarnaan tätä joka paikassa ja toivotan tätä, koska monet ovat niin sisäistäneet tämän syntisen kurjan identiteetin. Syntisen kurjan on helppo tönästä nurin, koska syntinen kurja kokee olevansa heikko ja surkee ja se loukkaantuu heti, jos joku tulee ja vähän tölväsee. Kyllä tönijöitä riittää, oletko pannut merkille? Tönijöitä riittää Suomessakin aivan riittävästi. Kuka on joskus kokenut, että joku on vähän tönässä? Joo, joku nosti molemmat käteen. Ja sen takia Jumala haluaa opettaa sinua seisomaan maan Herran edessä. Kuka on maan Herra? Minä, Jeesus. Jeesus, ai sä ismuus, että minä. Ole vaan. Mutta Jeesus on maan Herra. Jeesus on maan Herra ja meidän on opittava seisomaan maan Herran edessä. Efesolaiskirjeen 6. luku kertoo Jumalan koko sota-asun päälle pukemisesta. Ja kun me puemme Jumalan koko sota-asun päälle, niin Jumala pistää meidät seisomaan tietylle alueelle, vastustamaan perkeleitä horjumatta, pitämään sen aseman, mihin sinut on laitettu. Sinä kestät vain siellä, mihin Jeesus on sut laittanut. Sä et voi kestää missään muualla. Tiedätkö, mikä on yksi syy siihen, miksi monet uskovat horjuu tänä päivänä? Sen lisäksi, että he eivät lue sanaa, eivät rukoille, on se, että ovat väärällä paikalla. Joo. Tai että he eivät ole millään paikalla seurakunnassa. Tämän tähden monet eivät kestä. Etsi oma paikkasi, sitoudu palvelemaan ja kukaan ei voi sysätä sinua syrjään silloin, kun Herra sinut johonkin laittaa. Kun Jumala avaa oven, sitä ei kukaan sulje. Ja sen tähden nämä kaksi öljypuuta, nämä kaksi lampun jalkaa, jotka kohta tulevat astumaan esiin, jos joku tahtoo heitä vahingoittaa, lähtee tuli heidän suustaan ja kuluttaa heidän vihollisensa. Ja jos joku tahtoo heitä vahingoittaa, on hän saava surmansa sillä tavalla. Ajattelepa nyt, kun Jumala tekee uskovasta todella vahvan Herrassa. Niin hän on vaarallinen viholliselle. Hän on vaarallinen myös muille ihmisille. Hänen ei tarvitse puolustautua. Herra sotii hänen puolestaan. Ja sen takia tämä on äärettömän tärkeä asia, että me opitaan seisomaan Herran edessä. Vihollinen kuitenkin on ovella. Se pyrkii tuomaan keskeytyksiä meidän uskon elämään. Se pyrkii harhauttamaan meitä koko ajan. Se pyrkii harhauttamaan. Oletko huomannut työpaikalla esimerkiksi? Sä voit olla ahkera työntekijä ja oot keskittynyt siihen työhön ja sitten tulee työpaikan suunsoittaja sanviinikko paikalle. Ja tulee siihen justiin, se pitää jatkuvasti kahvitaukoja, se pitää jatkuvasti tupakkataukoja ja se tulee sun viereen, just kun sä oot keskittynyt siihen ja
ja sulla menee koko homma pieleen. Ja nämä keskeytykset saa aikaan myös työpaikalla sen, että se tuottaa helposti siellä taloudellista tappioa paljon. Ja näin on myöskin silloin, kun me pyritään keskittymään Jeesukseen. Me pyritään keskittymään Jumalan sanaan, niin vihollinen on mestari tuomaan keskeytyksiä ja häiriöitä. Koska Jumalan sana avautuu meille vain sitä kautta, että me pystytään keskittymään ja hiljentymään Jumalan sanan ääressä. Tämä ei ole pelkästään luukirja, mutta oikein rohkaisen ja kehotan sua kommunikoimaan tämän kirjan kanssa Pyhän Hengen kautta. Ei ole olemassa ihmeellisempää tilannetta kuin se, että sä olet hiljaa Jumalan sanan ääressä ja alat saamaan oivalluksia. Ja niitä oivalluksia alkaa tulla ja sä huomaat, hyvänen aika sentään, Jumalan henki puhuu mulle, hän innoittaa mua just nyt. Jos ei tämä pidä sua hengissä ja innossa, niin ei mikään. Se on aivan mahtavaa. Ja sen takia vihollinen pyrkii tuomaan keskeytyksiä, häiritsemään meidän tasaista vaellusta. Jos meidän uskon elämämme olisi ja sisäinen rauhamme olisi tasaista niin kuin virta, niin vihollinen ei pääse niin voimakkaasti häiritsemään siinä. Toinen Mooseksen kirja antaa meille mahtavan esimerkin tästä. Luvussa 33 täällä Mooses rakentaa väliaikaisen ilmestysmajan. Toinen Mooses 33:7. Mutta Mooses otti majan ja pystytti sen leirin ulkopuolelle jonkun matkan päähän leiristä. Ja kutsui sen ilmestysmajaksi. Ja jokaisen, jolla oli kysyttävää Herralta, oli mentävä ilmestysmajalle leirin ulkopuolelle. Ja kun Mooses lähti majalle, nousi koko kansa. Ja kukin asettui majansa ovelle ja katseli Mooseksen jälkeen, kunnes hän oli mennyt majaan. Ja aina kun Mooses meni majaan, laskeutui pilven patsas ja seisahtui majan ovelle ja Herra puhutteli Moosesta. Ja kaikki kansa näki pilven patsaan seisovan majan ovella, niin kaikki kansa nousi ja he kumartuivat itse kukin majansa ovella. Ja nyt tämä jae 11 on tärkeä, kuuntelepa tarkkaan. Ja Herra puhutteli Moosesta kasvoista kasvoihin, niin kuin mies puhuttelee toista. Sitten Mooses palasi takaisin leiriin, mutta Joosua Nuunin poika, hänen apumiensä ja palvelijansa, ei poistunut majasta. Hän asui siellä Herran läsnäolossa koko aika. Miksi? Koska hänestä oli tulossa seuraava johtaja. Johtajat ja ne, joilla on vaikutusvaltaa, ne asuvat ilmestysmajassa. Heidän uskon elämänsä on keskeytymätöntä. He eivät salli minkään keskeyttää, eivät katkeruuden, eivät vihan, eivät kateuden, ei minkään tällaisen ulkoisen tekijän, koska he tajuavat sen, että tämä yhteys on ensiarvoisen tärkeää. Amen. Joo, sitä mä odotin. Ja tämän tähden juuri Joosua tiesi, hänestä on tulossa Mooseksen seuraaja. Hänen täytyi oppia kuuntelemaan Jumalan hengen ääntä. Hänen täytyi oppia se kommunikoinnin salaisuus, kuinka oppia kuulemaan Jumalan ääntä. Johanneksen evankeliumissa luvussa 10 sanoo, Jeesus sanoo, minun lampaani kuulevat minun ääneni. Jos sinä olet Jumalan oma, uudesti syntynyt, sinun on asettu sisäinen kyky kuulla Jumalan ääntä. Sä voit ajatella, että en minä kuule Jumalan ääntä, ei sana avaudu mulle. Raivaa tie kuninkaalle, poista häiriötekijöitä. Mene kotiin ja kirjoita paperille lista siitä, mitkä on ne meteliä aiheuttavat tekijät sinun elämässäsi. Eliminoi ne, ota ne pois ja alat kuulemaan Jumalan ääntä. Se ei ole liian vaikeaa. Meillä on vaan liian kiire, meillä on vaan liian paljon asioita, jotka keskeyttää ja häiritsee meidän yhteyttämme koko ajan. Ja tämä on tärkeä tekijä. Jesaja 57, jakeet 1 ja 2 on näin. Vanhurskas hukkuu tai vaeltaa pois, niin kuin alkuteksti sanoo, eikä kukaan pane sitä sydämelleen. Hurskaat miehet otetaan pois, kenenkään siltä välittämättä. Sillä vanhurskas otetaan pois pahuutta näkemästä. Hän menee rauhaan, jotka vakaasti vaeltavat, he saavat levätä kammioissansa.
Tässä on lupaus siitä, että vakaa vaellus tuo pysyvän rauhan. Sä saat levätä kammiossasi. Missä on sinun rukouskammiosi? Se on sinun sydämessäsi. Ja sinä kun menet ja sulkeudut kammiosi, se on sitä, että sinä menet hiljaisuuteen, pistät vaikka silmät kiinni, pyrit viemään ajatuksesi täysin lepoon. Näin sinä sulkeudut kammiosi, Jumalan henki alkaa voimistumaan sinun ympärilläsi, rauha alkaa voimistumaan, tietoisuus Jumalan läsnäolosta voimistuu. Sä huomaat, että tässä on aivan mahtava olla, sä et halua lähteä siitä mihinkään. Kuka on kokenut joskus tällaista? Ja te, jotka ette ole kokeneet, niin se on täysin mahdollista sinulle, kun vaan eliminoit metelin ja häiriötekijät omasta elämästäsi. Jumala kutsuu meitä koko aika vakaaseen vaellukseen. Hän täällä sanotaan, vanhurskas valtaa pois. Me olemme Kristustiellä. Meidän tulisi koko aika muistaa se, että tämä maailma ei ole meidän loppusijoituspaikkamme. Se on uusi Jerusalem. Se on siellä poimaissa Pohjolassa, vanhurskas vaeltaa sinne, missä Jeesus on, missä isä on, missä edesmenneet omaiset ovat. Ja toivottavasti mun edesmennyt koirakin, mistä mä pidin hyvin paljon. Joku on sanonut, että eläimet eivät pelastu. Älä on niin varma siitä, etteikö sinun rakas puudelisi voisi olla siellä. Älä ole niin varma siitä. Mutta mä en saarnaa siitä sen enempää. Eräs seikka on erittäin tärkeä. Jos sinä haluat läpimurtavaa rukousta omaan elämääsi, niin se vaatii herpaantumatonta keskittymistä. On monta kertaa niin, kun lähdetään rukoilemaan, niin taivaat alkaa avautumaan. Mutta vihollinen pyrkii estämään sinun rukouksesi läpimenoa. Ja Daniel, kun alkoi rukoilemaan, hän paastosi ja rukoili 21 päivää ja vastaus oli tulossa, mutta se ei päässyt heti tulemaan lävitse, koska se tulee niin vihamielisen ilmapiirin lävitse. Tämä sama vihamielinen ilmapiiri ympäröi meitä koko aika ja me tarvitaan ystävät semmoista herpaantumatonta keskittymistä. Jumala on opettanut tätä mulle. Yhä uudelleen ja uudelleen, kun hän näyttää mulle, kun mä katson sinne hengen maailmaan ja mä näen, kuinka nämä kanavat alkaa hiljalleen avautumaan hengen maailmassa, kun mä rukoilen. Ja jos tulee puhelinsoitto, jos tulee joku, mikä saa aikaan keskeytyksen siinä. Ja sitten jos mä lankean siihen typeryyteen, että mä suostun keskeyttämään sen rukouksen, ja kun mä aloitan taas, mä huomaan, taivaat on alkanut sulkeutumaan sillä välillä. Tämä on jatkuvassa liikkeessä olevaa sotatilaa. Ihan jatkuvassa. Ja nyt mä puhun sellaisesta rukouksesta, mihin tulee myös vastaus. Mä puhun semmoista rukouksesta, mikä murtautuu lävitse. Mä puhun semmoisesta rukouksesta, että kun sä menet Jumalan eteen, niin sä todella täytyt pyhällä hengellä sen rukouksen aikana. Mä puhun sellaisesta rukouksesta, joka murtautuu lävitse. Psalmista 21.1 sanoo, että minä nostan silmäni vuoria kohti. Eli rukous on sitä, että sinä nostat hengen silmäsi vuoria kohti. Ja ne lähtee nousemaan sinun henkesi valtaa kohti uutta Jerusalemia. Se on todella tapahtuu silloin, kun sinä rukoilet tämä asia. Ja, mutta vihollinen pyrkii estämään tätä ja meidän täytyy muistaa, että sen takia Jumala opettaa meitä keskittymään, pysymään Kristuksessa, olemaan sellaisia päättäväisiä uskovia. Ja kun sä opit keskittymään, sä opit löytämään levon Herrassa, niin Raamatun luku ja Raamattuun keskittyminenkin on sen jälkeen helppoa. Kiitos Jeesus. Mikään ei ole turhauttavampaa kuin se, että menee Raamatun ääreen ja ajatukset harhailee. Mikään ei ole turhauttavampaa kuin se, kun ei pysty keskittymään, kun on sanan ääressä. Älä anna periksi, jos sulla on tämmöinen tilanne. Mene Herran eteen ja puranne kuormasi ja kirjoita vaikka paperille ne asiat, joka ikinen ajatus, joka häiritsee sua, kirjoita sen paperille. Ja sano vielä Herran eteen, sanotaan, Herra, tässä nämä on. Mä haluan käsitellä nämä sun edessäsi nytten. Auta mua. Mä haluan löytää hiljaisuuden. Kuka kaipaa hiljaisuutta korvien väliin? Se on se.
maailman pieni rukouskammio, joillakin isompi ja joillakin pienempi. Joka tapauksessa Jumala haluaa antaa meille voittoja näissä. Sieluviollinen pyrkii häiritsemään sinun yhteyttäsi ja sinun keskittymistäsi. Ja tämän tähden vyöttäkää mielenne kupeet, sanoo Pietari, ensimmäinen Pietarin kirja. Vyöttäkää mielenne kupeet, pistäkää ajatuksenne kuriin, ole oman ajatusmaailmasi mielesi Herra. Hallitse mielesi kautta tunteitasi, joka hallitsee tunteitaan, hallitsee kieltään, hallitsee liikkeitä ja reaktioitaan myös. Jumala haluaa, että sä olet hallitsija ja että me voimme olla hallitsijoita vain, jos me hallitaan omat ajatuksemme. Jos me olemme tunteiden varassa eläviä, uskovia, impulsiivisia, semmoisia, että reagoi tunteella joka paikkaan, et ole hallitsija. Olet silloin tunteitesi orja. Oletko huomannut, kuinka tämä aikakausi tekee meistä sellaisia, jotka turvautuu aisteihin koko ajan? Me ollaan jatkuvasti tietokoneen edessä, me katsotaan kuvia, jotka, me kuunnellaan musiikki, jotka vaikuttaa meidän tunteisiin koko aika. Tämä kaikki tekee meistä impulsiivisia. Tämä ei tee meistä vakaita, tämä ei tee meistä sellaisia, että meillä on mielen rauhaa, vaan se tekee meistä impulsiivisia. Ja sen takia Filippiläiskirje muun muassa varoittaa meitä tällaisesta ja Paavali kirjoittaa näin, että sillä monet, joista usein olen sen teille sanonut ja nyt aivan itkien sanon, vaeltavat Kristuksen ristin vihollisina. Heidän loppunsa on kadotus, vatsa on heidän jumalansa, heidän kunnianaan on heidän häpeänsä ja maallisiin on heidän mielensä. Ja kaikki tämä saa aikaan sen, että ihmistä alkaa uskovaa ja alkaa hallitsemaan tunteet. Ja tämän tähden mä kehotan itseäni ja meitä kaikkia pistämään kuriin se, kuinka paljon me kulutetaan aikaa sellaisien asioiden keskellä ja parissa, jotka ruokkii meidän impulsiivisuutta, jotka ruokkii meidän tunteita mieluummin kuin meidän mieltä. Jumala haluaa kasvattaa meistä kypsiä uskovia. Kypsä uskova hallitsee mielensä. Kypsä uskova on luja tahtoinen ja päättäväinen. Kypsä uskova hallitsee tunteensa ja kielensä. Kypsä uskova ei kaadu, kun joku tulee ja tönäsee. Kypsä uskova antaa nopeasti anteeksi, koska hän tietää, että hänellä on muistuttaja. Ja se muistuttaja koko ajan sanoo hänelle, säkin oot sanonut kaikki syntisi. Ja tämän tähden Jumala haluaa vapauttaa sinut tunteiden hallinnasta. Hän haluaa vapauttaa sinut häiritsevästä alitajunnasta. Monet uskovat tarvitsevat tänä päivänä sielunhoitoa. Ja ilman sielunhoitoa niin on useinkin nähtävissä, että uskova ei pääse uskoelämässä eteenpäin. Jos on kovin haavoittunut alitajunta, niin sieltä tulee se mielen häirintä koko ajan. Niin täytyisi purkaa pois ensin sielunhoidossa. Se on äärettömän tärkeä. Etenkin vastauskoon tulleet tarvii usein vapautusta, vapauttamista ja sielunhoitoa, jotta he voisivat löytää levon ja rauhan uskon elämässään. Vihollinen pyrkii koko ajan häiritsemään sun yhteyttäsi, sun keskittymistäsi. Malakian kirja puhuu meille Leevin liitosta ja tämä soveltuu meidän elämäämme aivan erityisen hyvin vielä tänäkin päivänä. Jos sä kuuntelet näitä sanoja, minun liittoni hänen kanssansa oli elämä ja rauha. Ja minä annoin sen hänelle peloksi ja hän pelkäsi minua. Vapisi minun nimeni edessä. Oikea opetus oli hänen suussansa eikä vääryyttä tavattu hänen huuliltansa. Rauhassa ja vakaasti hän vaelsi minun kanssani. Ja monet hän käänsi pois pahoista töistä. Tämä ei ole pelkästään julistajien missio, tämä on myös sinun tehtäväsi. Elämällä Jumalan sanan mukaan sinä käännät monia pois pahoista töistä. Ihan vaan toimimalla esimerkillisesti ja oikein. Niin silloin koko sun olemuksesi puhuu, katsokaa kuinka minä elän, matkikaa minua, minä pyrin elämään oikein niin kuin Jumalan sana osoittaa. Ja tämä vakaa vaellus luittaa sitä liittoa Jumalan kanssa. Rauhassa ja vakaasti hän vaelsi minun kanssani ja monet hän käänsi pois pahoista töistä. Tämä Jumala haluaa viedä meitä. Pari ajatusta vielä loppuun. Ja Jeesus tarjoaa sulle ystävä.
tätä yksinkertaista elämäntapaa. On aivan mahtavaa, mä oon aikaisemminkin puhunut siitä, kuinka eräs veli pääsi käymään näyssä tuotvuotisessa valtakunnassa. Ja tuotvuotisessa valtakunnassa, kun tulee olemaan tämän maan päällä, elämä tulee olemaan aivan yksinkertaista. Mä aikaisemmin luulin, että se tulee olemaan täynnä mahtavaa teknologiaa ja kaikki etenee aivan mahtavalla tavalla ja lentoautolla kaikki liikkuu lopulta. Ei, se menee aivan yksinkertaisiin asioihin takaisin, perusasioihin. Nykyään tämä maapallo on täynnä erilaisia turhia hyödykkeitä. Ja vuosittain valitaan kaikkein turhin esine ja tavara. Ja miksi? Koska täällä tuotetaan ihan käsittämättömän paljon turhia asioita, joita kukaan ei tarvitse. Valtameret on täynnä muovipusseja ja muovia. Sekä Tyynin valtameri että Atlantin valtameri, ihan siis käsittämättömiä alueita täynnä muovia. Jumala tulee puhdistamaan tämän kaiken. Mä väitän, että tuotvuotisessa valtakunnassa ei ole muovipusseja. Ei ainakaan Sivan kasseja. Nyt jos joku Sivan johtaja katsoo tänne, kun tulee ja haastaa mut oikeuteen. Okei. Okay. Jeesus tarjoaa sinulle yksinkertaista elämäntapaa. Ensimmäinen, mikä kulle tuli mieleen, on tämä, että huoleni omista asioistasi. Liian monet huolehtii toisten asioista, eikä pidä huolta omista. Jos me pidetäisiin vaan huolta omista asioista ja toimittaisiin niillä alueilla, mikä Jumala on antanut meille tehtäväksi, meillä ei olisi mitään riitoja. Meillä ei olisi mitään skismaa. Me vaan pidettäisiin siitä asiasta, siitä tontista huolta, mikä meille on annettu. Ja tämä olisi mahtavaa. Toinen asia on se, että tee yksi asia kerrallaan. Oletko tavannut ihmisen, jolla on monta rautaa tulessa? Ja sitten ne tuskalle, kun ne saa mitään aikaiseksi. Mistä se johtuu? No tietenkin, koska ne ei keskity mihinkään. Jumala haluaa, että me ollaan määrätietoisia, me ollaan päättäväisiä, meillä on selkeä näky ja päämäärä, mihin me pyritään. Ja Jumala antaa siihen voittelun, hän antaa siihen viisauden, hän siunaa sen ja sä saat asioita todella paljon aikaa. Yksinkertaista elämäntapaa kaipaava rakastaa hiljaisuutta ja rauhaa. Etsi hiljaisuutta, etsi rauhaa. Siellä opit kuulemaan Jumalan ääni. Jeesus sanoi Matteus 6:6, mene ja sulkeudu kammioisi ja rukoile Jumalaasi, joka on salassa, hän maksaa sinulle. Hän maksaa sinulle. Hiljaisuus ja rauha tyydyttää meidät. Hiljaisuus ja rauha vapauttaa sinut alitajunnan hallinnasta. Alitajunnassa on vaikka kuinka paljon monilla erilaisia asioita, jotka sitoo, niin hiljaisuudessa ne purkautuu. Pistä Jeesus ensimmäiseksi kaikessa. Jos pistät Jeesuksen ensimmäiseksi kaikessa, niin menestyt. Koska hän on ensimmäinen. Hän on kaikessa ensimmäinen. Hän on esikoinen kuolleista ylösnousseidenkin joukossa. Hänen kuuluu olla ensimmäinen. Jos hän on ensimmäinen sun elämässä, sä pärjäät kaikessa. Koska sä huomioit hänet, hän huomioi sinut aivan samalla lailla. Ja tärkeä pointti on vielä tämä, yksinkertaisen elämäntavan ylläpitämiseksi, että sä pystyt todella elämään häiriintymätöntä elämää, on se, että määritä itsellesi ja lähimmäiselle rajat. Joskus meidän täytyy sanoa ei joillekin, oppia sanomaan, että ei, pistämään rajat. Ja kun sä tunnet omat rajasi, niin silloin sä opit tuntemaan ja määrittämään myös naapurille rajat. Ja silloin sä et pala loppuun. Jos joku palaa loppuun, niin hän ei tunne rajoja. Jeesus tarjoaa hyvin yksinkertaista elämäntapaa. Uskotko tämä? Jos et usko, niin katso muinaisten profeettojen elämää. Johannes Kastaja asui erämaassa, söi heinäsirkkoja ja metsähunajaa. Ja ei siellä ollut Sivoja eikä S-marketteja. Ei ollut kerta kaikkea, joutu itse pyydystään ruokansakin vielä. Viimeinen ajatus on tämä. Jos sulla on pelkoa, niin se häiritsee yhteyttä ja tasasta vaellusta. Monilla on pelko. Pelko oli ensimmäinen tunne, joka tuli Adamille ja Aivalle, kun he oli langennut syntiin. Joka ikinen täällä oleva, jos me ollaan langittu syntiin, meillä on pelkoa sen seurauksena. Pelko tulee meidän elämäämme synnin seurauksena. Ja sen takia, jos me halutaan pelotuta elämää, meidän täytyy tehdä parannus synneistä. Ja Jumala haluaa, että me opimme vastustamaan perkeleet. Jos sä vastustat perkeleet, sä vastustat pelkoa.
koska vihollinen tuo sen pelon. Ja tämän tähden, kun me opimme pysymään Kristuksessa ja Jumalan pelko valtaa meidät, Jumalan rakkaus valtaa meidät, se karkottaa kaiken pelon. Tiedätkö, että uskoa voi kieltäytyä pelkäämästä? Mä uskon ihan tähän näin. Jeesus sanoo, että älkää mistään murehtiko. No mitä murehtiminen on? Se on tulevaisuuden pelkäämistä. Ja se on syntiä. Ja tämän tähden Jumala haluaa, että meistä tulee lujia, sellaisia, jotka todella oppii pysymään hänessä. Joku voi ajatella tänään, no niin, nyt meilosta on tullut menestysteologi. Kyllä tämmöisiä saarnaa. Että eikö me voida olla syntisiä ja kurjia ja pelätä hirveästi? No kyllä me voidaan olla semmoisia, pelastutaan silläkin. Mutta sun on paljon helpompi elää, jos sä oot vailla pelkoa. Uskotko tämän? Ja tämän tähden minä uskon siihen, että me voidaan kohdata pelkoamme Jeesuksen kanssa. Ja me voidaan toimia pelosta huolimatta. Mä oon aina, jos mä mietin pelkoa, niin mä usein katson Gideonia. Gideon pelkästään. Gideoni yhä uudelleen ja uudelleen siellä on tilanteita, joihin Gideon joutui tähän pelkässä. Ja täällä Jumala pisti Gideonin johtamaan Israelin sotajoukkoja ja vapauttamaan Israelia. Ja vastustaja oli ihan mielettömän, määrättömän suuri, niin kuin hiekkaa meren rannalla. Ja Gideonilla oli vaan muutama sata miestä, ja hän vielä meni, Jumala käski hänen mennä Harodin lähteelle. Harod tarkoittaa kauhua. Kauhun lähteelle. Kauhun lähteellä Jumala koetteli, ja siellä sanottiin näin sotilaille, julista kansan kuulen näin, se joka pelkäjä on arka, palatkoon takaisin ja väistyköön Gileadin vuorelta. Israelin sotajoukkoihin ei saanut lähteä yksikään mies, joka pelkäsi. Miksi? Koska pelko tarttuu. Pelko tarttuu äidiltä lapsille, pelko tarttuu miehestä vaimoon, pelko tarttuu vanhimmistosta seurakuntaan, pelko tarttuu. Pelko leviää ja sen takia ei saanut olla sotilaana ja lähteä taisteluun, jos pelkäsi. Tämä oli määritelty myöskin Mooseksen laissa. Ja Jumala koetteli kansan siellä Harodin lähteellä, kauhun lähteellä, ja ne, jotka eivät pystyneet hallitsemaan pelkoansa, he joutuvat lähtemään pois. Ja senkin jälkeen sitten vielä Herra käski Gideonia hyökkäämään, mutta sama Gideonille näin. Sinä yönä Herra sanoi hänelle, nouse ja käy leirin kimppuun, sillä minä annan sen sinun käsiisi. Tuli reemasana Jumalalta, minä annan sen sulle sinun käsiisi, sinä voitat. Me tarvitaan ystävä, meidän täytyy kuulla nämä sanat Jumalalta. Meidän täytyy kuulla nämä sanat Jumalalta, minä annan sulle tämän voiton, minä annan sulle toimintaohjeet, mene ja sä voitat. Ja sen takia meidän täytyy oppia kuulemaan Jumalan ääni. Mutta jos sinä pelkäät käydä sen kimppuun, niin mene palvelijasi Puuran kansalaisen leiriä. Jumala antoi sitten siellä vielä sellaisen rohkaisevan sanoman. Me kaikki pelkäämme erilaisia asioita. Mä olin nuori, niin mä halusin astua pelon rajan ylitse. Mä olin 15-vuotias ja mä menin harrastin laskuparin hyppyä. Ja se oli sitä aikaa, jolloin joutui menemään ylätasokoneeseen, sitten oli otettu ovi pois. Ja siinä oli astinlauta ja rengas piti astua koneesta ulkopuolelle, roikkua siipituessa ja odottaa, että hyppymestari antaa läimäyksen olkapäälle. Nyt! Ja sitten piti hypätä semmoisella varjolla, joka oli pallokupuvarjo, jota ei voinut ohjata ollenkaan. Se meni, oli siinä semmoiset ohjaimet, mutta kun sä ohjasit, se meni tiettyyn suuntaan. Sä vaan pyörit siinä, mutta se silti meni just siihen suuntaan, mihin se halusikin. Ja kerran oli tilanne, mä hyppäsin ja siinä tuli sähkölinjat. Ja mä katselin, että nyt mä kyllä käristyn tuossa ihan varmasti. Mä tipuin 5 metrin päähän sähkölinjoista. Ja mä ajattelen, että kyllä tää on aivan järjetöntä touhua. Aivan järjetöntä touhua. Toisen kerran mä tipuin ajotielle ja siitä tulee auto. Ja mä sätkyttelin hirveästi, että se huomasi, että se jarrutti pari metriä päähän, just kun ne huomasi, kuin siinä. Ja mä ajattelin, että tää on ihan hullu, mä lopetan tän touhun. Mä en pysty ohjaamaan. Eli kuitenkin, no eli huono esimerkki, mutta pelotti hirveästi.
Pelotti ihan kauheesti, kun kiipe siitä, mutta mä toiminin kuitenkin, kun sinä oli kaveri siinä vieressä. Ja se oli rinnakkaisella luokalla. Ja jos mä en olisi uskaltanut mennä, niin se olisi kertonut kaikille koulussa. Että ei se uskaltanut mennä, mun oli pakko mennä. Ja mä voitin sen pelkoni. Ja on paljon tilanteita, missä me pelkäämme, mutta sä voit toimia pelosta huolimatta. Kun sä rukoilet ja turvaat Jeesukseen. Tänäänkin sulla voi olla tilanteita, voi olla, että sä et ole vielä uskossa, voi olla, että sä haluaisit kohdata Jeesusta, mutta sä pelkäät. Mä muistan, kun oli mulla se tilanne, että mä olin tullut uskoon, mä seisoin Hämeenlinnan Saalemin vieressä ja ajattelin, että mitenkö mä pääsen tuonne sisään, ettei kukaan näe. Miten ihmeessä mä voin mennä tuonne sisään, ettei kukaan näe. Ja sitten mä vasta sain kuulla, että vähän ajan kuluttua, että ja näin kun ihmisiä meni takaoven kautta. Mä pääsin takaoven kautta sisälle. Nyt tänä päivänä mä en enää pelkää. Mä en enää välitä, jos ihmiset näkee, kun tuun tänne Siiasiin. Mä en pelkää sitä, että ihmiset näkee, että mä menen Hämeenlinnan Saalemiin. Ja mä muistan aina senkin, kun mä sanoin Herralle, Herra, yhtä mä sulta pyydän. Mä voin todistaa ja mennä mihin vaan, mutta älä koskaan pistä mua saarnaamaan Hämeenlinnan kaupungin torilla. Koska mulla on tuhansia potilaita tässä kaupungissa. Mulla on tuhansia potilaita, mä olin kiropraktikkona, mä olin hoitanut tuhansia hämeenlinnalaisia. Älä pistä mua saarnaamaan Hämeenlinnan torille. Pari vuotta sen jälkeen. Saarnaamassa Hämeenlinnan torille. Voi että. Jumala pistää meidän kohtaamaan meidän pelkomme. Mikä on sun pelkossa, voitat sen vain kohtaamalla sen. Ja tähän perustuu myös psykiatria, tai ainakin psykologia ja psykoterapia. Pelon kohtaamiseen. Sä voit kohdata sen Jeesuksen kanssa. Tai sä voit kohdata pelko jonkun toisen rohkeamman, uskovan kanssa, joka rukoilee sun puolestasi. Jos sulla on avaranpajan kammoa, niin menet sinne rukoilleen. Jeesuksen nimessä kauheasti rukoilet kielillä ja pidät vaikka silmät kiinni ja menet sinne keskelle sitä toria. Jos sulla on avaranpajan kammo tai suljetunpajan kammo. Niin kuin mä oon kertonut teille, kun mulla oli suljetunpajan kammo kanssa, niin mä sanoin Teijalle, että käärin mut mattoon. Ja Teija käärin mut mattoon. Ja ensimmäiset pari minuuttia mä oon äkkiä päästä mun pois täältä. Ja sit sen jälkeen niin mä sanoin, että se meni huonosti. Se meni huonosti, että mun täytyy pystyä parempaan ja uudestaan menin sinne ja sitten pystyin olemaan jo useamman minuutin siellä.